se olisi nyt retkeruuan kuivaaminen. Tässä on jauhelihaa, paistettua jauhelihaa, rasvaa 10%, siinä on 350 grammaa, rotukarjan naudan jauhelihaa, siihen laitoin mausteet, suolat ynnä muut pannulle ja paistoin ne pannulla ihan kuivaksi. Ja nyt sitten laitoin tähän kuivuriin tuohon varitilalle. Osaan varistaa tänne pikkusen alas, mutta ei se haittaa, ne kuivuu sielläkin. Kaksi ritilää tuonne. Tipahtaa sitten tuonne alimmaiseen osani. Ei mä tuu siihen kuivuria päälle ja täysille toi. Säätöjä tosta noin. Siinä ne kuivuu.